talviklassikon perinteinen talviklassikko hymni. Ja sitten joukkueiden avauskokoonpanoihin. Vierasjoukkue Tampereen Turtles aloittaa maaliin numero 2 Jarkko Koskinen. Vasen puolustaja 66 Joonas Jussila. Oikea puolustaja 55 Niklas Kivioja. Vasen hyökkääjä 8 Pekka Kouhia. Keskushyökkääjä 81 Ville Tikander. Oikea laita hyökkääjä 13 Tommi Piilman. Ja sitten kotijoukkueblokki tänään avauskokoonpano maaliin Kusti Häntinen. Vasen puolustaja 44 Jere Järvinen. Oikea puolustaja 91 Lassi Fröberg. Vasen hyökkääjä 55 Veli-Matti Mäki. Keskushyökkääjä 67 Jesse Järvinen. Oikea laita hyökkääjä 24 Eemeli Pelamo. Ottelu tuomitsee Vesa Karve. Näin on Tikander sekä Järvinen valmiina. Keskiympyrässä kiekko tippuu jäähän ja näin lähdetään liikkeelle. Te vielä tiedän tervetuloa seuraamaan klassikkoa Tampereen Turtlesin ja Blokin välillä. Palaa Ivanselle ja Salmela. Pausela. Laukaisupaikkoja nyt on Jäminä loukkoon. Koskinen torjuu. Kauheama kiekoja vielä. Palattavaksi tulee jatkuu. Kysin laukaus Auselalta. Ausela saa vielä uudelle kiekkoa sieltä, niin menee vähän painiksi, kun aina on tuntumassa. Piilomaan käynnistä uutta hyökkäystä. Lähtee laukaus. Hänen torjuu. Suhteen myös niin kiekkoa näin. Eli katko. Maaleitta vielä toistaiseksi mennään. Nyt on kyllä sitten erinomainen paikka. Laukaus lähtee, mutta Koskinen torjuu. Toisaalta purettua Järvinen. Toinen Järvinen uudelleen. Yrittävät veljekset keskenään. Kun on jano laukaus yritys. Ja kiekko jää siihen pelattavaksi. Sitten lähdetään nostamaan. Jesse Järvinen ottaa hyvän liuusina. Jättää taakse Pelamolle. Pelamo tästä ensimmäisen maalin iskee kyllä. Talviklassikon ensimmäinen maali on nähty ja sen tekee numero 24 Emeli Pelamo. Ensimmäinen maali. Maalintekijä 24 Emeli Pelamo. Ja näin ollaan taas täydessä touhussa. Tikander. Päivärinta nyt aukeaa. Hyvä paikka. Häkkinen torjuu. Näin koska Päivärinta pistää kiekkoon verikon perukoille ja tasoittaa. Ja sit uittaa saman tien tämän. Eli ensimmäinen maali. Maalintekijä 86 Kari Päivärinta. Ajatus on sen keskellä Järvinen kuitenkin katkaisee. Uusi laukaus sieltä lähtee. Tämä Hänninen torjuu. Hyvä kokeilu Niklas Kiviojalta. Järvinen. Tulee Jesse Järvinen jättää siihen taakse. Ja lähtee laukaus. Laukaus onkin kyllä ilman lisää. Nyt olisi sitten Turtlesilla hyvä vastauspaikka, mutta hyvä ohjaus sitä maalin edestä tulee meille Mäkimältä. Nyt on paikka siinä yrittää, mutta Koskinen liimaa.
Pystyy Jarkko Koskinen vaikka takapuolella istuu jäässä liimaamaan vielä Veli-Matti Mäen tulisen laukauksen siitä maalin edestä. Lähtö tulee voittamaan ja sekä laukumaan. Nyt pääsee Jutta Koskinen torjuu erinomaisesti. Uusi paikka tulee Tuomaiselle, ei onnistu tämäkään. Tulee voittaa Arvoa, menee pikkasen yli kuitenkin Tuomaiselle. Se laukaus on juttu ja lähtää sitten siellä Koskisen selän takana. Liitto iskee pelin 2-1. Blokki toinen maali. Maalintekijä numero 12 Miika Inkilä. Jesse Järvinen pelaa sinne Pelamolle. Pelamolla on poikko, mutta Koskinen kestää. Pitää lukemaan edelleen 2-1. Hyvä paikka siinä kuitenkin tulee blokkikapteenille. Salmela nostaa. Vetoja siihen Päivärinnalle. Päivärin takkuu. Siinä on maalin tekijä. Lähtee laukoon. Toinen maali. Maalintekijä illan toisella on 86 Kari Päivärintaa. Kaapin blogille. Ja laukaus. Kiekko tulee siihen sieltä sitten. Henri Tuomainen pistää. Lukemat jälleen 3-2. Ja Blokki siirtyy jälleen johtoon. Kolmas maali. Maalintekijä numero 10 Henri Tuomainen. Kakton aikaan Heiska on mukana hyökkäyksestä. Se tuleekin Heiskalle tekemään, mutta Heiska ei saa suunnittua kiekko maaliin. Järvinen menee sinne keskellä Salmelaan keskellä. Hän Salmela myöskin läpi pääsee ja uittaa sieltä tunneleista ja uittaa lopulta kiekon sisään. Ja se sinne menee. Blokki 4. maali, maalintekijä 25 Niklas Salmela. Sinne Järviselle. Jesse Järvinen pelaa sinne Veli-Matti Mäelle, mutta vielä hän ei saa. Mäkiverkko perille kiekkoa. Nälkä näyttäisi kuitenkin kova oleva miehellä. Järvisellä kyllä sitä tilaa aika hyvin. Pelamolle avautuu loistava paikka ja hän näyttää tämän vuoden varmasti ja siirtää 5-2. Blokki 5. maaliin. Maalintekijä joukkueen kapteeni numero 24 Eemeli Pelamo. Kiekkoa pyritäänkin toimittamaan. Loistava syöttö. Tulee nyt on Tuomainen läpi. Ja tekee Tuomainen on Tuomainen ja iskee pelin 6-2. Blokki 6. maali. Maalintekijä numero 10 Henri Tuomainen. Se lopulta blokille jää Karjan aika laukoo jo. Karjan torjuu ja nyt on paikkoja. Oi mikä torjunnan heittää sieltä Kusti Hänninen. Se kyllä todennäköisesti nähdään. Maali onkin oiduttu. No sitten lähtee Jesse Järvisen tulinen väliä. Peli on 7-2. Blokki 7. maali. Maalintekijä 67 Jesse Järvinen. Vuoden malla. Nyt on sitten 2-0 vastaan. Siellä on Heiska sekä Juutilainen. Tekeekö Juutilainen tässä maalin? Ei pelaa Heiska laijaa. Mennään vähän liian avutteluksi jo. Siinä oli erinomainen paikka. Ja hakemaan. Ja Michigan ei kuitenkaan tästä tulee. Nyt on sitten turvallisia paikka. Iskee. Ja siinä tulee komea laukaus Pekka Kouliolta. Tuulisin 3. maali. Maalintekijä 8 Pekka Koulia.
Vasemmoinen eteen Tuomainen ja oli ensimmäistä kertaa Puranormi joutuu torjunta töihin ja vangitsee kiekkoon. Vuodenmaalla nyt hyvin naisen edessä. Loistava tarjota nyt kohtaan Puranormalta. Äsken nähtiin hetkelliskeltä toisessa päässä. Matti Mäki. Ei pitäisi tulla Tampereen lyölämään. Nyt on jälleen ohjalla paikka ohjaa. Niillä torjuu kuitenkin ja kulkee kiekkoon. Tarjolla voittaa tästä aloituksesta. Nieminen pääsee ensimmäisenä kiekkoon. Nieminen ja nostaa kokoneasti siitä etunurkasta. Eli 8-3. Kahdeksas maali. Maalintekijä 13 Ville Nieminen. Täyteen ja nyt on sitten menossa Tuomainen täällä oikealla. Tämä tekee Tuomainen laukoo. Torjuu. Oikeasti sitä maalin kulmasta lähdetään tulemaan. Nyt on Pelamo siellä maalilla edessä ja Pelamo iskee pelin 9-3. Yhdeksäs maali, maalintekijä 24, Eemeli Pelamo. Sieltä kouluja päästä läpi, mutta kuitenkin Intilä puolustaa Vuodenmaa. Nieminen ja sen etukulma aukeaa, siellä on 10-3. Osuma, maalintekijä 13 Ville Nieminen. Pakki kaveri Grönbergille kauan sitten vähän pidemmällä syötöllä Vuodenmaalle. Vuodenmaa nyt aukeaa Vuodenmaalle on paljon tilaa. Sitten seuraava paikka, mutta Puranormi pitää lukemat edelleen 10-3. Ikander. Tulee 2-1. Pilman sen kääntyy jopa 3-1. Vieläkin Pilman laukoo. Tuulinen laukaus on. Oikealta Lohi. Juutilainen. Nyt on Juutilaisella sitten oiva paikka. Pelaa siellä Pilman. Hienosti pelattu tilanne ja peli on 10-4. Tampereen Turtlesin 4. maali. Maalintekijä 13 Tommi Pilman. Jälleen on sitten 2-1 Ouhia. Kuusista mukana Ouhia laukoo. On kuitenkin oikealta ohi. Nyt on tässä Järvinen. Tämä loistava syöttää siellä Niemiselle. Puranormilta erinomainen torjunta. Äkkisin yrittää sieltä vääntää ja menettää kiekkoon. Järvinen pistää sitten Hausela vauhtiin, Hausela käy komeasti vielä. Ja peli on 11-4. Lokki 11 maali, maalintekijä 21 Henri Hausela. Pääsee sieltä irti. Vuodenmaa. Nyt on Veli-Mattimäen paikka, mutta se menee suoraan. Loppujen kuitenkin lokoon. Puranormi tulee hienosti vastaan ja peittää. Juutilaisille tasoittaa Jari Jalkoinen syöttää. Nyt on sitten Veli-Mattimäki tulossa ja Eemeli Pelamo mukana Salmela. Järvinen. No nyt se Petsupi-pulla sitten aukeaa.
suoraan eläkepäiviltään kiinnostuolista numero 55, Veli-Matti Mäki. Karjalainen. Jussila pääsee sieltä nyt läpi, mitä tekee Jussila. Jussila harautuu. Kovasti harauttaa Kippelin 12 viiteen. Tuplisin 5. maali. Maalintekijä 66, Joonas Jussila. Kuului, että pikkasen taisi kilpeen osua. Veiskalappa puskissa tähän vaan, niin kumautan sisään. Oi, kun kovasti yrittelee Hanninen sitten tämän torjunnan räpylään. Ja sitten lähtee sieltä Veli-Matti Mäki. Asemalta vauhtii, Mäki laukkoo. Tormi tarjoaa. Pilman on mukana, nyt on Pilmanin paikka sitten, Pilma on... On röyhkeä, 12-6. Tampereen Turtlesin 6. maali. Maalintekijä osumalla jostain Kimmo Cherokkin olisi kateellinen numero 13, Tommi Pilman. Tulee vähän onnekkaasti siinä Ville Jämiselle. Toisaalta jalka hyvää hakemaan ja pelas ne maalilta ja sitten Pelamo korjaa karat verkon perille ja peli on 13-6. Blokkiin 13 maali. Maali tekee 24, Eemeli Pelamo. Seitsemäs osuma, maalintekijä 14, Tomi Kuusisto. Kuitenkin kiekon vielä, kun Karjalainen se taistelee kuitenkin takaisin Turtliselle. Päivärinta, onko kypärän temppu täynnä? Niin vielä aikaan. Vuorenmaa. Salmela. Ei saa Pakkaselle. Hyvin hakee tyhjän maalin. Kaupausyritys se jää kuitenkin siihen Vuorenmaan Salmela. Vuoren vasemmalta ja Heiska jalkoihin. Salmela. Komea valtaus sieltä kilahtaa ja peli on 14-7. Soitella kielellä, muistojen kitara soittaa mielellä. Taivaan kannenkin taakse ne soinut soi, kun mennyttä aikaa esiin kitaroi. Nuo muistot jääneet on aikojen taa. Ilkeyttä enää kai niitä jatkaa. Tehdäkseen tulvilla se taikoo muistot sointuun kitaraan. Minä tahdon kuulla jo sen, että olisit ollut. Minä tahdon kaikkea elää, niiden rakkauden. Minä toivon niin sisälläni, että löydät onnesi. Minä toivon kaikkea.
Anna